terve. Mä olen tää aamu, tätä päivää tässä on. Tää hyvä keli on nyt täällä. On niin kesäistä. Se on oikeastaan Otto. Vielä niin. Siellä on katoin tuossa äsken, että veit tullut tänne. Valluu täältä. Tähän joutuu tekemään kyllä jonkun ratkaisun tähän. Pitää vaikka putki laittaa tähän. Tänne joku potero sitten, että ei puut, ei tykkää hyvää tuossa. Puut ei tykkää tuossa, kun mä veistä yhtä. Mä ettää ruveta ne happanemman tuolla. Täällä on aika liuva tässäkin vielä. Kelekka on pysynyt ihan paikallaan tässä. Tuosta näkyy, että ei ole ajettu. Hyvin tämä piti tämä liimattu nahka. Eihän se semmoinen ole. Tehdään tekonen, mutta postikilla on hyvä voima tuossa, kun pitää kiinni. Mä oon vielä kärsinyt vähän. Tää kevään petussa, niin siellä lämpimää, niin kesti on jo keskävät tekemässä. Kerran te lappe. Tähän vähän tuosta pois peltoahdosta. Tämä rengas täyttää olla tyhjä. Tuossa on tyhjä. Tyhjä rengas, sen pitää laittaa ylimmoin.